No niin, sitten seuraava kysymys, että mitkä ovat kaikkein oleellisimmat stepit aloittelijalle kehittyä? Tämä on tosi hyväkin kysymys monella tavalla, mutta jos mietitään nyt vaikka sitä siltä kannalta, että mikä mun mielestä on niin kuin tärkeintä soitossa ylipäätään, olit se sitten millä tasolla tahansa, jos sä soitat niin kuin hyvässä taimissa asioita. Eli vaikka sä et soittaisi kauhean monimutkaisia asioita, mutta jos sulla on hyvä taimi, eli sun tempo ei vaihtele, että sä et kiihdytä, sä et hidasta, sit sun kompin sisäinen taimi on hyvä, että ne on suhteessa toisiinsa niin kuin oikealla tavalla siellä kompin sisällä ne eri iskut. Eli se on niin kuin kaikin puolin tanakkaa ja tarkkaa se soitto. Niin se on mun mielestä vaan ihan todella tärkeetä. Ja vaikka olisi kuinka aloittelija, niin jos sä pystyt soittamaan hyvässä taimissa, niin sillä ei ole merkitystä, että kuinka vaikka monimutkaisia asioita sä sitten pystyt soittamaan. Jos puhutaan niin kuin siitä, että soitat vaikka bändissä jotain perus pop rock biisiä, niin jos sä pystyt soittamaan sen hyvässä taimissa, niin sua arvostetaan, vaikka sä et olisi kauhean monimutkaisesti osaava tai että sä et osaa monimutkaisia asioita soittaa. Niin se on kyllä yksi tosi tärkeä. Sitten toinen juttu on se, että minkälaisella soundilla sä soitat, mikä sun settibalanssi on. Aloittelija, jolla saattaa kuulla tosi paljon sitä, että näitä symbaaleita soitetaan niin kuin ihan liian lujaa. Että jos sä soitat vaikka perusbiittiä, niin sitten sun oikea käsi mättää aivan liian lujaa ihan kaikkia näitä. Oli se sitten haitsu tai oli se sitten raidi tai ihan sama mitä, krassit tulee sillä niin kuin, että säikähtää siinä vieressä. Se, että on se oikeanlainen balanssi siellä niin kuin niissä asioissa kompin sisällä justiin, että symbaalit on niin kuin hallitusti soitetaan. Sulla on hyvä sopiva volanen niin kuin tämä backbeatti siellä kompissa, eli se virveliaksentti siellä. Kaikki soundit, mitä sä siitä setistä saat ulos, että jos ne on niin kuin tarpeeksi hyviä, että siihen keskittyisin kyllä kans, että se itse lyönti on hyvän kuulonen. Ja ettei mätä niin kuin väärällä volalla noita symbaaleita siellä. Eli setti, balanssi, soundi. Se on toinen asia, mikä on tosi tärkeä. Mutta kolmantena nostaisin kuitenkin sitten sen rytmisen sanavaraston, mihin kannattaa kyllä keskittyä ja kehittää sitä. Että sulla on niin kuin jotain annettavaa. Se on aika tylsää, jos et sä pysty soittamaan kuin sen yhden kompin ja yhden fillin. Eli komppaamisen ja fillaamisen, niin kuin niihin liittyvä sanavarasto, niin siihen kannattaa keskittyä. Nämä kolme mä nyt ehkä nostaisin semmoisena oleellisimpana tässä kohtaa.